uutisten ylimääräinen Pekkarin lähetys. Minä olen Rebekka Jääskeläinen. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Minä olen Markus. Tänään Toijalan apeilla on 0 päivää jäljellä. Apit ovat kestäneet pitkiä päiviä, tylsiä tunteja, ahdasta ruokalaa, remonttia ja paskan hajua luokissa. Kokonaiset 501 päivää. Mennään katsomaan toimittajien johdolla apien elämää Akaan lukiossa. Toijalan toimipisteessä. Moi, mun nimi on Camilla. Nyt te pääsette kurkistamaan kulissien taakse sitä, millaista apien kouluelämä on ollut. Mennään katsomaan. Kirveen oli kylmä ja pyörä ei kulkea. Ketäs on pois? Jaa, näköjään on toi pois ja toi pois. Se on vessassa. Ai se on, no meni jo poissaolo, ei se kate mitään haittaa. Tänne pitää tulla ajoissa. Sori, mä oon vähän myöhässä, kun oli pyörä jäässä. Tää on taas tää netti niin jäässä, että tää ei toimi. Tää on kyllä nyt. No ei se mitään. Mennään asiaan. Sari lähti Interrailille YO-kirjoitusten jälkeen siinä sopivassa rauhassa ennen lattiaisia, pääsykokeita ja sekatyötä sivistämään itseään ja laajentamaan maailmankuvaansa. Hän matkusti junalla suoraan Amsterdamiin, kun oli kuullut, että se on värikäs kaupunki. Ja olihan se. Oli neekereitä, kiinalaisia, turkkilaisia ja joitakin. Tätä eka kurssin asiaa raateli. Siinä niitä. Mikäs muuten se ruksitilanne on? Nyt vaan mieleen. No, se tilanne on ihan hyvä. Tän. Ja Miro vois vähän koittaa kirjaa ja pyrkiä. Yksi rasti vaan. Mutta niin. Elikkä ekaan kurssin asiaa ja kyllä häntä nyt tän oikeastaan jo osaa. Tässä käydään muutamaa läpi. Parempaa. Tossa on tää esimerkkitehtävä sitten. Sen te olette kai laskenutkin sinne. Siinä on noita nollakohtia. Huippua laskenut. Tässä on. Oho. Tähän nyt vaikka sillä lailla, että laskette sieltä kirjasta mitä tehtäviä vaikka sitä. No. Ottakaa nyt sinne sitten jotain laskea. No niin, katsotaan sitten läksyt. Tommi. No siis kaikki sillä niinku yritin. Olla. Ei, oikeesti mä sain yhden tehtyä. Joo, vittu, jätkä vittu totta. Joo. Juksaat. Sä kopioit multa. No niin, Pekka. 5. Meillä oli 4 läksyä. Oliko? Mitkäs meillä oli? Oliko meillä tuosta Pakolliset. Joo. Niin ja 2. juksaat. Pyry. Olla. Pam. Lauri. Erkkiri on. Ja kuka haluaisi tehdä taululle? Mä voin tehdä sen taulun. Hyvä. Minkä sä teet? Sen toinen. Mä teen ton ykkösen. Joo. Mä taisin sitä kakkosta. Mä sain sitä niinku siis, mä tein sitä, mutta mä Katsotaan toin mitä. Katsotaan mitä näkyy. En tajunnut. No tossa. Hyvä.
Joo, kyllä Ja mä sulla sen on vihkoot mukana. Niin, mutta siis se on täällä takana. Hyvä. Kunnolla. Töihin. Pörkkötöihin. Joo. Meillä se tappaa äsken. Hui Eikö saatana. me lähteä aikaisemmin syömään? Ei lähdetä. Mä syön ruokana. Katso pihvejä. Voisitko sä vaihtaa toi soittajalle? Tänne. Tästä on niin monta kertaa. Ei se ole toi kolme. Sä et itekään osaa sitä. Ja mene pois tieltä, kun ei näe sun takaa. 1 plus 1 on 11. Onko täältä katsomaan? Se on se 4. Niin on. Petri on pönttö. Ja se oli ihan hyvä lasku. Annetaan sulle hymynaama siitä. Vaikka se aika syvällä mettässä olikin. Älä heitä momille. Sillä oli tukka. Niin, Muista se puuttuu kihara. Niin, et sä voi paisella joka kuukausi erilaista. Sori. Mitä me nyt tehdään? Sano me jätskii. Joo, no Nyt on vika tunti. Me ei olla saatu pitkää. Ei oo vikatunti. Mä näytän teille nyt tän laskun tässä ensin. Jolla opettaja saa kuulla. Pekka. Olen tunnilla. Täällähän ne mun kullanuput on. Mitä jatkat? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Onko ihana päivä ollut? Mitä? Joo. Onko ollut? Ei. Teidän pitää muistaa kuittaa poissaolo. Tosissaan, mä sanon. Kohta teillä on kuule penkkari. Teidän pitää muistaa kuittaa ne poissaolo. Missäs kaikki on taas? No Miro nukkuu kotona ja... Aina se nukkuu. Sanokas silleen, että se pitää kuitata ne poissaolo. Ja täällä mun Valtteri pelaa täällä. Täällä se vaan pelaa koko ajan. Joo. Mutta sanokaa, muistakaa ne poissaolo. 3 vuoden aikana apit ovat ehtineet tehdä muutakin kuin opiskella. Toisella vuosikurssilla he kävivät Berliinissä luokkaretkellä, joka saattoi jäädä valvojien viimeiseksi retkeksi. Siis, ryhmänohjaaja Merike Viita täällä. Kertoisitko oman näkemyksesi, miten Saksan reissu viime keväänä meni? Reissu mielestäni onnistui mainiosti. Oppilaat onneksi ei myöhästynyt lentokoneesta eikä bussista. Sää suosi meitä ihan mainiosti. Majoittuimme tosi mielestäni hyvä hotelli lähellä keskusta. Ohjelma oli suunniteltu täydellisesti. Matkan perusasiat oli kunnossa. Kertoisitko sä meille sisällöstä jotain? Matkan sisällöstä. Käytiin oppilaiden kanssa museoissa, eläintarhassa, shoppailemassa pikkusen. Mun mielestä ihan hyvä sisältö oli. Eli onnistunut reissu. Kyllä. Selvä. No, mennään sitten vissiin tuon studiolle koostematkasta. Poika, suu auki vahtaa, kun 20 tekilapulloa kioskilta kaupataan. Perse puuduksissa pakettiautossa istutaan, me se pullon mukaan ostetaan. Vähän ahteri
puolta turruttaa. Mutta aavistuksen verran kauhuissani mä katson keikkalistaa. Meinataanko me tosiaan koko rysän läpi jaksaa? Me mennään Saksaan. Me mennään Saksaan koheltaan. Me mennään Saksaan. Me mennään Saksaan soheltaan. Me mennään Saksaan. Me mennään Saksaan makaamaan. Vähän toi. Se on taksi, ei se ole poliisi onneksi. Ei, tässä ollaan Berliinissä Kurfürstendammilla tässä 24H-kaupassa. Suomi on uusi maailmanmestari, hei maailmanmestari, hei Suomi on kohta vanha maailmanmestari, hei! Svenska, sommartiden. Mennään vittu. Sorry. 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 Sommartiden, hei, sommartiden. Hei, oikeesti lopeta se video! No mä sensuroin sun naamasta tästä. Olkoon tää tässä. Mennään varmaan takaisin uutisiin. No, olipas se kostea reissu. Taitaapa sinullakin olla vähän kostea, Rebekka. Ja sitten päivän sää. No niin, seuratkaa. Nyt on tärkeä sääasia. Iltapäivällä on havaittavissa Etelä-Pirkanmaalla kosteusvyöhyke, joka sitten illan mittaan siirtyy etelämmäksi Helsingin kautta Suomenlahdelle ja sieltä sitten Euroopan nimiselle taivaalle. Joo, ja kosteusrintama on pahimmillaan puolen yön aikaa. Kiitos. Arkki on auki. Kiitos, Harri. Pitäisiköhän sitä laittaa lotto vetään, kun kuitenkin se lottoarvonta on tuossa varmaan joskus 20 sekan päästä. Toi on kyllä ihan hyvä idea. Sinne siis. Pidetään tänään Ruotsin kuuntelukoe. Mulla on tässä, nämä on viime kevään nyt nämä kuuntelut. Laittakaa siitä rivistä eteenpäin. Joo, voitte laittaa kuulokkeet päähän, niin ruvetaan kohta kuuntelemaan. Ja sitten lähtee. Detta är ett hörförståelseprov. Jag gjorde en för 1964. Osaa 7 oikein tällä viikolla. Och den skriver från Mulla on kai sellainen kutina persestä, nyt menee oikein. Hans första bok publicerades 1986 och hette En man från andra sidan. Otatko jokerit mukaan? Janen, du har skrivit nästan. Tulee oikein rivi vai? Joo, kuulokkeet voi ottaa päästä, niin mä luettelen täältä sitten, mikä on oikein rivi. Valmista? Mä en jaksa toistaa montaa kertaa. Eli ensimmäinen numero. V. Mikä? Fem. Oliko se B? Vitonen. Vitonen. Bingo. No lotto eikä mikään sanan bingo. Niin. Seuratkaa. Syyku. Penton seuraavaksi. Tää on ihan kuselusta yhtään oikein. Oletko sinäkin kyllästynyt näihin vanhanmallisiin ja ankeisiin naulakoihin, joihin oppilaat joutuvat ripustamaan takkinsa joka päivä?
Mutta nyt meillä on tarjota teille uusi ratkaisu. Eero Aarnion suunnittelema uudenlainen naula. The Tree. The Tree on Eero Aarnion suunnittelema tilanjakaja. Se on visuaalisesti viehättävä, elegantti, ajaton ratkaisu nykyaikaiseen sisustukseen. Professori Eero Aarnio itse kertoo tuotteensa synnystä näin. The Tree on kuin monet muutkin tuotteet. Se on puoliksi taideteos, puoliksi käyttötavara. Jotkin ihmiset voivat käyttää sitä kodissaan ja työpaikoillaan solisteena, toiset taas nerokkaana tilanjakajana tai vaikkapa naulalla. Soita nyt 0700 123 000 tai nouda The Tree hyvin varustelusta tavarataloista. Jos hankit tämän taideteoksen heti, saat sen uskomattoman ällistyttävän ja alhaiseen hintaan. Alle 1000 euroa. Kuulit oikein. Toimi heti! Hei. Pieni kahvi. Tuleeko muuta? The Tree. 8 markkaa. Jaa niin. Mulla on kakku tämmönen iso seteli. Ja 1000. Hänelle tonnin seteli. Eikö se ollut tonnin seteli? Tonni. Eikö mä antanut tonni? Ja tässä kaikki tältä erää. Minun nimeni on Rebekka Jääskeläinen. Ja minä olen Marko. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Märkää Petri. Märkää Nykortti. Märkää anna sitä. Märkää. Me huutatuu Petri juoma, meillä on juhlat. Pienet sille ryypätään pois huolet ja tuskat. Pienet sille puhun kielillä, voitko tulkkaa? Ohan tässä vedetty muutakin kuin pulkkaa. Juosten pariin ei niinku mitään. Roti, ryppyputken tulehdus, katko kävellen kotiin. Skol alkohol, nyt on jano eikä nälkä. Kuiva kausi takana, nyt anna sitä märkää. Hanat auki, lasit täyteen, rai. Paita pois, housut alas, näin. Heilotan kuusipäille, bye. Anna sitä märkää. Anna mulle pipari ja viinaa, hei. Mulle käy Tera, Patrik taikka Tiina. Te ootte pelkkiä amatöörejä. Mä maistot heidän jetkuseen pelkkää vesi. Voidaan laittaa teille 2 täysin korottoman kuluttoman maksuerää, eli yhden erän hinnaksi Hesluan ja ainoastaan 14,25 €. Oma mui! Oma mui! Hyvää päivää. Minä olen Marko. Taitaapahan sinullakin olla kosteat paikat siellä. Anna sitä märkää. Sä tykkäät loskaa säästä. Märkää. Kaksin käsin juomaa. Märkää. Ämmät kiimaa siinä. Märkää. Märkää. Horjun hulluna baarissa tuopin kanssa.
Et sä pyryllä mitään. Ota ei, pois. Noin. Mitä vittua? Eikö sä nyt jo soit? Joo, mä vittu. Voi vittu. Kato sinua. Kulma alfa. Lasketaan. Miten lasketaan kolmioiden suuntaan? Kolmioiden kulmioiden. Sori. Pesi jotain loppuun vielä varmaan. Jotain hyvää iltaa. Ja sitten täytyy olla 30 sekuntia siinä ja pitää jutella kaikkea paskaa keskellä, niin kun tulee niitä... Ei. Mä valehtelin ihan